Oikein hyvää torstai-huomenta täältä Villa Mimin pihalta. Tehdään pieni kierros aamun kunniaksi. Täällä on nyt pilvistä ja ei nyt niin kauhean kovin lämmintäkään, mutta olen käsittänyt, että Suomessa on melkoisen lämmin. Lähdetäänpäs tuosta tuonne. Kirsikat alkaa kypsyä täällä. Ja näitä kyllä sitten riittää ihan syyvä asti. Muutama on maistellut. On hyviä. Oi, siellä on Katri. Katri, kisi. Täällä on 3 kissaa. Tämän Katrin lisäksi on vielä Ziran ja Mozart. Moi Katri. Moi kulta. Ziran on varsinkin äärettömän seurallinen ja tulisi koko ajan sisälle, mutta ei ole lupa päästää. Siinä on uima-allas vielä kuivilla. Se ehkä videosta näy, mutta on ihan tolkuttoman syvä. Ja sitä on sentään mataloitettu. Siellä on sitten se Aragats vuori, jossa eilen käytiin. Katri pyrkii sisälle ja Katrilla on nälkä. Täältä ruokaa. Sitten mennään alakertaan tästä. Täällä on meikäläisen kämppä ja vessa. Se on vähän niin kuin kellarikerroksessa. Siellä on mukava viileitä sitten kesällä. Sitten on tämmönen terassi. Siinä on semmonen takkagrilli, mikä hässäkkä lieneekin. Ei ole tuota vielä testattu. Viiniköynnökset kasvaa tähän tarkoituksena, että ne peittää sitten tämän katoksen ja tuo vähän viileä. Olisikohan täällä ovi auki? On. Täällä on aivan upea keittiö. Ihan mielettömän ihana. Täällä pääsee sitten matkailijat aamupalalle ja syömään. Ja siellä on vähän hilloja ja takka. On vähän hämärää. Ja piano tietenkin. Siinä on sitten tämä niin sanottu pääportti. Kukat ei ole vielä ihan päässyt kukkimaan. Täältä pääsee sitten varsinaiselle eteisen ovelle ja voiko on kupit tyhjillä. Täytyy ilmoittaa henkilökunnalle. Nyt ruokaa ja äkkiä. Kirsikkapuita on puutarhassa vielä paljon lisää. Joo, vähän kun vielä ilma lämpiää, niin sieltä ne lähtee kypsyä. Naapurissa rakennetta ja siellä sitten se kukkolaulaa, mutta se ei ole kovin ollut aktiivinen vielä. On hyvin vehreää ja vihreää.
Sitten kesällä kun ei sada ja aurinko paistaa ja porottaa, niin sitten se meneekin tuo vuoren rinne sitten vähän enempi keltaiseksi ja ruskeaksi. Mutta semmonen paikka tämä. Katsellaanhan sitten taas muita juttuja. Heippa hei!